Hei, minun nimi on Saira. Minä olen pakistanilainen. Minä puhun englantia, urdua, punjabia ja vähän suomia. Minä opiskelen suomen kielen Oulun yliopistossa. Minä olen 33 vanha vuotta. Minä opiskelen koulutusta ja globalistoita. Minä olen opettaja Pakistanissa. Nyt minä asun Puulinan katu. Se on pieni asunto. Mutta se on hyvällä paikalla. Minä tulin Suomessa viime vuonna. Minulla on perhe, mutta he asuvat Pakistanissa. Minä pidän luenkirjaa ja kain lähellä järvi. Minun lempiruoka on pizza ja minun lempisana on kiitos suomeksi. Minä herään joka päivä kello 7 aamulla. Etsen minä teken ruokaa aamulla. Sitten minä menen Oulun yliopistossa. Minä opiskelen päivällä ja minä menen kaupassa. Sitten minä tulin kotona. Illalla minä katson elokuvaa tai luen kirjaa. Viikonloppua on kain ja tapaan ystävää. Minä rakastan Suomi, kun se on kaunis maa. Minulla on 2 suomi-nainen ystävää. That's it.